Everything that was asked of us, we've done. Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats. Every day we've spent crawling through the mud and the dirt when our bullets whistle all around. But this is the last time we're going to have to put our lives on the line. This is the enemy's last stand. When we take Shuri Castle, we go home, all of us. Word is, main force pulled back to the North Ridge. But I want everyone ready to fight. As soon as that supply drop shows, we move. There it is! Move, get to it, double time. Watch the grass, watch the trees, watch any damn place Tojo could be waiting. Our planes bombed the shit out of the place. They'll be back, as soon as they're refueled and rearmed. For now, it's just us. This is all we got. Share it out. Where the hell are they? Bandai! They're coming up in the sandbags! Bandai! Eyes wide! In the grass! They're closing in! Up there, in the trees! Bring them down! M1A1 karpain. Vittu, kun tää kuulostaakin hyvältä. Watch out,
us if you have to. Got it! About time! We gotta take out those mortars. First mortar pit, up ahead! Miller, clear them out. Destro! No! Flank around. Shit. Grab a mortar shell and throw it. Shut one him down, up. Get to the next one. Oh! Voi perkele! Vittu menee kyllä käpy näitten saatanan. Thank you.
this courtyard. Split up and hunt him down. Oi vittu, tietenkin se on siinä. Jännä, että se ampunut mua. Missä täällä on mukaan vihollinen? Missä nyt niin saatana vaikea on tappaa yhtä vihollista? This way. Shh. Sergeant. Shadows. Take aim. Open fire! Miller, man that MG! Clear the area! Get around this LB! Get running! Downstairs, into the tunnels! Shoot those barrels! Niin? Vittu, et oo spookin näköistä mun mielestä. Omalla tavalla. Up above.
Stay with me! They're closing in! This way. Voitteko te mennä välillä edeltä? Vittu, mä haluan ottaa luotiinauma. Hold your fire. Hanamu, koosan suru kara utanai ne kure. Polanski, search him. What's that? On the ground now. Oh fuck, niillä on joku granaatti jossa. Shit. They're getting alert. Robot! Miller. They killed the sarge. Arvasit niillä on toi granaatti. Saat nyt alkaa rytin. Mä painoin sit nappulaa, mikä vittu, mitä vittua, mä painoin sitä. Mä niinku painoin sit sun, rämpytin sitä ennen kuin se edes tuli toi kohta. Ei nyt, come on, miksei se voi jatkaa sit. Mä kokeilen, jos se pystyis pelastamaan. Tuskinpä pystyy pelastamaan. Stop! We got movement! Hold your fire! Se oli nää kaverit tässä. Polanski, search him. On the ground, now! Keep those hands up! Shit! Miller! Polanski's down! Those animals killed him! Animals! Oh, nyt toi on hengissä. Eli sä pystyt periaatteessa valita kumpi kuolee. Jep, sen pystyy valita kumpi kuolee. Taas tällainen satana. Voitteko vittu hoitaa niitä sen? Sen voi perkeele, kun ei ne hoida niitä, vittu. Tällä kertaa se jatkuu tästä. Nice. They're coming to pick up those mortar shells. Taisi olla vähän liian lähellä. No miten vittu sä olit hengissä, saatana? Mitä helvettiä? Eli mä kuolen hiton noin niin läheltä, mut sitten nää. Sitä gameplaytä.
Jes, toi pelasti mut siltä granaatilta. Täällä tapahtuu. No ei et varma mitä vittua täällä tapahtuu enää. Ui vittu granaatti! Siis kun tää aito on aivan sekasin vittu. No nyt ne ampuu. Mä en ymmärrä tätä koko vitu. Mikä se pitää hoitaa? Airstrike available. To the east. We need that airstrike. Pelissä tähän asti. Damn. We did it. Viholliset ei ammu mua. Mua ja seisoskelu. Ei vittu. Ei saa. Everything that was asked of us we've done. Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats. Every day we spent crawling through the mud and the dirt while bullets whistle all around. This is the enemy's last stand. When we take Shuri Castle, we go home. All of us. The Red Army encircles the Reichstag, the parliament building and final stronghold of the Fascist Reich. In the surrounding streets, we choke the life from those who will still dare to defend it. It is an honor and a privilege to play a part in this glorious battle. When our flag flies over the city, our enemies' defeat and humiliation will be beyond question. Vengeance will be complete.
You will be okay. Do you hear me? They flooded their own metro in an effort to kill us, Dimitri. But once again, they failed. Once more, we cheat death. You will be okay. Relax for a few minutes. Breathe deeply. Which do you think will lead us home? Writing about this war or fighting it? No one will ever read this! If you lack the stomach to kill for your country, at least show me that you are willing to die for it! Sergeant, take the left flank and barricade whatever scum remains in defense of each building. Yes, komissaari. Morning, comrades! Tääkin on hieno. To the left! Tässä niinku jotenkin... Tää grafiikka on... Joissain leveleissä grafiikka ei oo todellakaan onnistunut. Näin. Ei vaan vittu... Mistä vitusta se luoti tuli koko ajan? Mä en näe niinku ketään tossa, kuka pystyy ampumaan. Tietenkin on siellä ylä. Keep it down!
voi nyt vittu. Keskity, räyhä, keskity. Saatana, kuka? Alkaahan mennä tonne päälle. Koska jos mennään, niin sitten tää on Call of Duty 1. Oli tää sama tyyli. Yeah.
tulee luotit. Tiedä mun granaatti. Toivottavasti se checkpoint tässä.
Ei saatana. Mun täytyy vaihtaa nää aseet täysin. Näitä tulee ihan saatana. Fuck! Tarvii jonkun toisen aseen. Menisin eteenpäin, jos tässä vitun paskamyrskyssä pääsis.
tässä pysty hengittämään, saatana! Älä, jos se nyt laittaa mut sieltä alusta, niin... What? Minkä kohta tää? Tää on tää. Nyt kyllä mä täällä pystyn pian. Tietenkin, tietenkin. Ei nyt vittu kammo! Voi saatana tän pelin kanssa. Vielä kun mä ammuin sitä jätkää. Jätkä mun päin, mutta en mä tiedä, että osuks yksikään niistä vuodesta. Da-da-da-da-da.
Saatana! Move inside! This is what you came here for! Kill them all! Bomb them to death! The path towards our glorious victory has been a journey of blood and brutality. All of it has been necessary. When the flag of our motherland flies atop the Reichstag, all of Berlin will know that the evil of the fascist Reich has been wiped from the face of the earth. April 30th, 1945. When he first spoke of Dmitri, Reznov told tales of a hero. Someone we should all aspire to be like. At times, I have seen him show mercy, and at others act with complete brutality. I do not understand him. Perhaps heroes need not question their actions. Steel yourselves, men, for the final push to victory. Today, we crush what remains of their fascist right. As heroes, we will return to Russia's interest. Our land, our people, our blood. Your motherland needs your final commitment. The SS Honor Guard defending this building will fight to their last breath, crush the last remnants of resistance, and this night our flag will fly over the city. We fight to die! Ja ensimmäisen granaatti. Se osu sen jätkän käteen. Tota ei näköjään pysty ampumaan. Tässä tärinässä pystyy ampumaan. Fire now!
faster! Pääsen oikeeseen läpi. Aitlet! Get up on that balcony! Ah! Oi, nyt vittu, mä oon taas jumissa.
Take it down! Use the Panzer Shrimp! Ihan liian... Mä liian nopeasti yritin mennä sinne. Perkele, sieltä tulee ohjus. Thank you.
Voi vittu! Voi vittu! Aah! Sergeant! Our comrades from the rear echelon are flooding the building. Let them feast on our scraps. We should push on to victory. The bloody part! On the Sergeant's dead fire will soon beat for the last time! On the bottom! Up there! Kyllä jos ei tärisi, niin olisi ihan hyvä. Flagi. Ah, siinä. Nää! As long as you live, the heart of this army can never be broken. Things will change, my friend. As heroes, we will return to Russia's embrace. This is a solemn,
General Eisenhower informed. Itse tuli kylmä väri tuossa lopusta. That the forces of Germany have surrendered to the United Nations. The victory won in the West must now be won in the East. Vittu, tää oli hyvä peli. Tää oli ihan helvetin hyvä peli, siis. Tai ei helvetin hyvä, siis tää oli todella hyvä peli. Vaikka mä alussa niinku olin silleen, että ei vittu, tää tulee ole paska, kun se tuntui koopissa niin sekavalta ja bla bla bla. Sitten nyt kun yksin pelas tän pelin, niin niinku se ei ollut enää sellainen kaoottinen ADHD-meininki. Tai no oli se sitäkin, mutta aina välillä, mutta mä tykkäsin siitä paljon enemmän yksin pelatessa kuin siinä koopissa. Et todellakin, jos joku teistä ei ole vielä pelannut ikinä tätä peliä ja haluu pelata tämän pelin, niin älkää ottako sit kooppia, ainakaan ekaksi kerraksenne. Et sitten toisella kerralla ehkä niin kuin otatte kaverin mukaan siihen näin. Koska se kooppi ei todellakaan niinku, se et siihen lisästää edes se yksi tyyppi. Aiheuttaa paljon enemmän kaaosta. Ja tää on siinä mielessä jännä. Mä rupesin nyt tykkäämään tästä pelistä enemmän kuin Modern Warfare 1. MV1 oli ihan pirun hyvä peli. Mut jotenkin mä en oo ikinä ollut silleen nykypäivän, just näet nykypäivän jutuissa, niin funny. Mä just kaipaan toista maailmansota, että tulisi lisää toisen maailmansodan pelejä ja näin. Ja nyt seuraava Call of Duty tulee olekin VV2. Se nimikin on Call of Duty VV2. Mä odotan innolla, mitä siitä tulee. Mut samalla vähän pelkään, että miten ne tulee pilaamaan sen. Koska ne on tähän asti pilannut joka vitunikisen Call of Duty niinku lähivuosina. Et se koko sarja ei oo enää ollut pitkän aikaan se Call of Duty, vaan se on ollut vaan nimi jollekin ihan paskapeleille. Mut mä toivon, että Päfältä, Battlefieldistäkin tulee joku VV2-versio vielä jossain vaiheessa. Nyt siinä on VV1, joo. No, mä en oo niihin VV1 tykästynyt. Et se on tää VV2, mikä siis kiehtoo ihan helvetisti. Mut joo, seuraava peli, Call of Duty. Mä tuus pelaa sitä PC:llä välttämättä. Se on joko se on MV2, jos mä hankin sen nyt tässä lähiaikoina. Tai sitten se on, mulla on tuolla Xbox 360:llä on Black Ops. Ja mä tykkäsin siitä tarinasta, mikä siinä oli. Niin mä haluan nyt käydä uudestaan. Kokeilee, että oliko se niin hyvä, kun mä muistelen.
Sitten Call of Duty 3 mä vieläkin etin, että pääsit pelaamaan sitä. Se on pelkästään konsoleille. Ja PS2-version kopioitaan ihan pirusti, mutta en mä halua PS2-osalla pelata. Mä haluan kolme... Mieluiten Pleikkari 3, mutta täytyy katsoa, jos sen sitten hankkii 360, kun niitä on näkynyt vähän enemmän. Joo, ei mulla muuta. Me nähdään seuraan kerran jossain jännässä sarjassa ja... Suosittelen kokeilemaan tätäkin peliä, vaikka vähän epäilinkin tätä. Joo, se on moro.
Joo, siinä on se mikä tässä tämä on. No voi nyt jumalauta! Natsi-zombit. Ei kai tää nyt laita jo pelaamaan sitä. Laittaa. Nice. No kokeillaan nyt yksi roundi. Mä en yhtään muista miten tää meni. Toi on 600 ja paljon tää nyt. 200. Jos mä oikein muistan, niin niitä ei kannata ammuskella täällä ekalla kierroksella, koska ne kuolee. Kuolee ensimmäiseen. Tässä on jopa järkevämpi antaa niitten repiä näitä. Seuraavalla raudilla niitä taisi olla silleen, että kuolee kahdesta. Sitten kolmesta. Vielä tämän raunin voi vetää. Vetää puukolla, sitten kolmannessa joutuu. Mä en tiedä yhtään kuinka järkevää se olisi mennä tonne ylös aikaisen. Ja tuot tulee. Okei, tällä ei kuole vittu yksikään. Kertaa, koska tässä tilassa ei todellakaan kannata pysyä. Ehkä. Yläkertaan. En mun oo tarkoitus yrittää mitään ihmeellistä huippuuta. Kelpaa mulle.
tässä taitaa olla vielä yksi. Mikähän se on mennyt? Mä en saa rakentamisesta enää mitään. Tässä niinku mennään seuraavaan. Aa. Ja sitä vasta varten mä tarviin. Tää pystyy mennä niin monen läpi. Eli hyvä puolitoista tonni. Näyttäisi olevan yksi viimeisistä. Tässä ei oo mitään mestaa mihinkä mennä. Mä en ainakaan näe mitään mihinkä mennä. Se on ehkä tää ovi, mutta se voi olla, että sinne pääsee vasta tietyn ajan jälkeen.
checkpointsit. Jos mä oikein muistan, tässä tulee vielä koirakin jossain vaiheessa. Pistoolin tilaat kyllä. Vähän meinasi tulla paniikki, kun mä kuulin sen ihan hyvin, että se on tulossa takapäin. Se on hyvä silloin... Black Opsilla mä pelasin ihan vitusti zombeja. Okei, se on tämän kiertoinen. Nyt kymysys kuuluu mihin seuraavaksi. Ei se voi olla näin, että se vaan loppuu tähän. Saatana, nyt se sitten loppuu. Run! Tarvii jonkun muun kuin karri. Thank you! Nyt kysymys kuuluu, mihin vittu? Thank you.
mitään havaintoa mihin mennä. Joku Black Opsissa oli silloin, ainakin Black Ops 1:ssä oli, mä en tiedä näistä muista Black Opsista sen jälkeen. Oli tota, näissä zombeissa oli paljon niinku missioneita. Ja missioneita, siis silleen sun piti just joku tiettyä paikkaa mennä ja selviytyä sen tai jotain sen. Tää oli loistava. Ei vittu. Mä muistan, että mä aikanaan pääsin Black Ops 1:ssä, niin mä pääsin jotain lähemmäksi 50 roundia. Se oli, mä kyllä pistin meneen sitä Black Opsin zombeja niin paljon, että mä muistin ulkoa ihan mitä piti tehdä niinku todella pitkälle.